Terveisiä Brasilian vuorilta. Tässä on vaimoni Betsy, ja tässä on sisareni, Miriam. Kumpaan heistä minä muistutan enemmän? Sisareni on lääkäri, joka keskittyy elämäntapaan. Hän on naimisissa ja äiti. Vaimoni taas rakastaa luonnollista lääketiedettä. Hän on käynyt useita kursseja ja on Mensetin perustaja ja johtaja, joka on yhdistys. Teidän on pian mahdollisuus tavata meidän 12-vuotias tyttäremme Danielan. Moi, ystävät! Olemme todella onnellisia. Puhumme portugalia ja olemme kiitollisia teknologiasta, joka käännetään kielellesi. Värähtelemme kiitollisuudesta, että voimme jakaa aiheen, joka on tuonut meille niin paljon fyysistä hyvinvointia, mutta myös iloa ja mielen rauhaa. Pääasiallinen motivaatio terveyden hoitamiseen tulee Jumalan avusta, jotta voimme saada kirkkaamman ja herkemmän mielen, kuulemaan ja ymmärtämään hänen sanansa. Herra Jumala on antanut meille yksityiskohtaisen terveysopaan. Suosittelemme parannusta etsiville. 8 luonnollista lääkettä ovat ravinto, liikunta, vesi, aurinko, kohtuullisuus, puhdas ilma, lepo ja luottamus Jumalaan. Suosittelemme kaikille, jotka etsivät fyysistä, henkistä ja hengellistä parannusta. Jumalan 8 luonnollista lääkettä ovat ravinto, liikunta, vesi, aurinko, kohtuullisuus, puhdas ilma, lepo ja luottamus Jumalaan. Ravitsemus. Joten Miriam, kerro ravitsemuksen periaatteista. Kulttuurista. Kunkin maan erityisistä ruokailutottumuksista riippumatta voit säätää, muokata tai keskeyttää haitallisen. Ja yksi ehdotus. Älä tee äkillisiä muutoksia perheesi kanssa. Rukoile Jumalalta viisautta, jotta heillä olisi positiivinen kokemus ja motivoivia muistoja. Kokeile muutamia reseptejä ja tuo uusia ideoita vähitellen esiin. Joitakin perusperiaatteita. Ensimmäinen Moos 29 antaa meille täydellisen tuoreen ruokalistan Luojan käsistä. Jo ennen Adamin ja Eevan ensimmäistä ateriaa. Hedelmät, viljat, siemenet, pähkinät, myöhemmin vihanneksia ja juureksia alettiin tuoda mukaan. Yritä syödä mahdollisimman täysipainoista, kuitupitoista ruokaa. Mitä voit syödä raakana, yritä syödä se raakana. Kuitu vähentää sydänsairauksien, syövän, diabeteksen ja lihavuuden riskiä. Mitä voit syödä raakana, yritä syödä se raakana. Kuitu vähentää sydänsairauksien, syövän, diabeteksen ja lihavuuden riskiä. Mistä saa kuituja? Syömällä tuoreita, raakoja hedelmiä ja vihanneksia päivittäin. Viljojen itäminen on loistava vaihtoehto. Syö enemmän täysjyväviljoja, ruskeaa riisiä ja täysjyväleipää, valkoisen sijaan. Pavut, linssit, pähkinät ja siemenet, lehdet ja vihannekset. Suunnittele enintään 3 ateriaa, joista ensimmäinen, aamulla, on runsain kuin kuningas. Toinen ateria, aikaisin iltapäivällä, kuin prinssi. Ja jos 3. ateria on ruokaa myöhään iltapäivällä, sen tulisi olla kuin kerjäläisen ateria. Kevyt ja pieni määrä, helposti sulavaa. Hedelmät ovat hyvä vaihtoehto. Ja pahtoleipä. Älä syö välipaloja, vaan juo vain vettä. Parempaa ruoansulatusta varten aterioiden välillä tulisi olla 5 tunnin tauko. Suurin osa ihmisistä tuntisi olonsa paljon paremmaksi, jos söisi vain 2 ateriaa, aamulla, ja 1 lounasaikaan, lähellä iltapäivää. Erityisesti jos sinulla on enemmän istumatyötä ja riittävästi varastoja kehossa. Kotona syömme 8 aamulla ja 2 iltapäivällä. Sellaisen määrän, että tunnemme itsemme tyytyväisiksi ja energisiksi. Ja on aina mielenkiintoista tehdä ruoansulatuskävely aterian jälkeen. Se auttaa vähentämään verensokeria. Nyt kysymys. Entä jos minulla ei ole rahaa ostaa lihaa tai pientä lehmää maidon saamiseksi?
parempaa terveytesi kannalta. Tiedätkö, kun puhutaan mistä tahansa eläinperäisestä ruoasta, lihasta, kanasta, kalasta, juustosta, maidosta, munista, mitä vähemmän syömme, sitä parempi. Meidän perheemme valitsi myös kasvissyönnin. Katsos, kolesteroli on raaka-aine seksihormonien muodostamiseen. Estrogeeni, progesteroni, testosteroni. Mitä suurempi kolesterolin saanti, sitä suurempi hormonaalinen epätasapaino. Edistää syöpää lisääntymiselimissä. Naisilla, erityisesti rinnat, munasarjat, kohtu ja miehillä kives- ja eturauhassyöpä. Kananmunien lisääntynyt kulutus edistää varhaista kypsymistä, myös ennen oikeaa aikaa teini-iässä. Myös nämä eläinperäiset ruuat ovat happamoittavia ja suosivat nivelkipuja, mikä on tyypillistä autoimmuunisairauksille ja reumaattisille vaivoille. Vähennä myös sokerin kulutusta minimiin. Se vähentää valkosolujen kykyä, joka on immuunijärjestelmän puolustussotilas, fagosytoida, eli syödä tunkeutuja bakteereita. Ilman sokerin nauttimista valkosolu pystyy eliminoimaan 14 bakteeria puolessa tunnissa. Vain 6 teelusikalla sokeria. Aktiivisuus laskee vain 10 bakteeriin. 12 teelusikallista sokeria, mikä vastaa yhtä lasillista limsaa. Vain 5,5 bakteeria saadaan kiinni 30 minuutissa. 24 teelusikallista sokeria, 1 jäätölö. Odotetaan, että valkosolu eliminoi vain 1 bakteerin. Joten voimme päätellä, että ihmisillä, joilla on alhainen sokerinkulutus, on vähemmän tartuntatauteja. Liikunta. Hyvä esimerkki liikunnasta, jota mieheni harrastaa todella hyvin. Hän tykkää tehdä käsityötä. Kun hän opiskeli insinööriksi siellä Sveitsissä, hän tuli Brasiliaan ja nyt hän istuttaa paljon banaanipuita. Nuoresta asti olen tykännyt juosta, kun olin 14-vuotias. Juoksin ja tein Cooperia. Joten asetin tavoitteita ja ajattelin näin, kun se auto, joka tulee, saapuu luokseni, minun täytyy olla siinä tolpassa. Joten se antoi minulle lisäpotkua. Liikunta vahvistaa sydäntä, alentaa verenpainetta, polttaa ylimääräisiä kaloreita ja auttaa laihtumaan, mikä ei ole minun tapaukseni, ja vähentää stressiä. Valitse erilaisia liikuntamuotoja mieluiten ulkona, auringossa. Aloita hitaasti ja lisää vähitellen, mutta se pitää tehdä säännöllisesti vähintään 30 minuuttia päivässä, hikoillen ja sydän nopeasti lyöden. Todellinen liikunta. Tai jos se on rankempi harjoitus, se voi olla 2 tai 3 kertaa viikossa. Sveitsissä, missä asuin nuoruudessani, sataa paljon, joten tykkäsin käydä uimassa sisäuima-altaassa. Mutta ulkona, auringossa, puutarhassa ja hyödyllisten aktiviteettien parissa, se on palkitsevaa. Voimme kerätä hyviä hedelmiä. Myös kävely heti aterian jälkeen tekee hyvää, koska se auttaa ruokaa asettumaan paremmin. Kiitos, Daniel. Väsyttävän toiminnan jälkeen keho kaipaa vettä. Joten Miriam, ilmaise tämän lääkkeen edut. Kaikki elävät olennot ovat riippuvaisia verestä. Jokainen kehon toiminto tapahtuu nestemäisessä tilassa. Vesi on tarpeen hengityksemme kautta, kun hengitämme ulos, ja virtsan kautta, ja se täytyy korvata. Monesti tavalliset ongelmat, kuten päänsärky, ummetus ja selkävaivat, voivat helpottua pelkästään juomalla tarpeeksi vettä. Selkeä
ja hajuton virtsa on hyvä merkki siitä, että juomme tarpeeksi. Aikuiselle 2 litraa päivässä on vähimmäismäärä. Äskettäin nostin omaa vedenkulutustani 3 litraan ja sitä pitäisi juoda 2 tunnin jälkeen ateriasta, kunnes puoli tuntia ennen seuraavaa ateriaa. Tykkään tästä rutiinista. Heti herättyäsi suunnittele juovasi 2-4 lasillista vettä puoli tuntia ennen aamiaista. Aamiaisen ja lounaan välissä lisää 2-4 lasillista. Ja 2 tuntia lounaan jälkeen ala juoda taas, yrittäen laskea viimeisen lasin niin, että se on hyvissä ajoin ennen nukkumaan menoa, jotta yö ei olisi liian katkonainen. Entä veden käyttö? Ulkopuolella Miriam. Luulen, että tämä on aihe, josta pidät kylmä vesi. Kyllä, mutta muutaman minuutin jälkeen lämpimässä suihkussa. Lopuksi, päivittäinen kylpy, kun se on mahdollista, on todella virkistävää. Ja tykkään kannustaa kontrastikylpyyn, jossa vaihdetaan kuumaa vettä 2-3 minuutin ajan ja kylmää, joka on lyhyempi, puoli minuuttia minuuttiin. Olemme harjoittaneet tätä päivittäin myös tyttäremme kanssa alkaen vastasyntyneistä, ja se tukee todella hyvin immuunijärjestelmää. Arkielämässä rajoitamme kuuman ja kylmän vaihtoon. Mutta ensimmäisten infektio-oireiden ilmetessä lisäämme vaihteluita. Hiero vartaloasi kasvisvedoilla, erityisesti alaselässä. Tämä mekaaninen stimulaatio vapauttaa ilohormoneja. Lucia Lafra. Daniela. Tämä seuraava lääke on yksi luonnon parantavimmista aineista, mutta myös yksi vähiten ymmärretyistä ja käytetyistä terapiana, ja se on auringonvalo. Veljen tytär Daniela, kerro meille tämän lääkkeen eduista. Tämän niin vaalean ihon kanssa, pelkäätkö altistua auringolle? Ei, täti, aurinko ei ole vihollinen, mutta meidän täytyy tietää, miten saada sen hyödyt. Vaaleaihoisten, kuten minä, kannattaa aloittaa 10 minuutilla. Ja lisätä aikaa vähitellen, jotta iho tottuu saamaan hyvän määrän auringonvaloa suoraan iholle. Meidän täytyy aina olla erittäin varovaisia, ettemme kärsi palovammoista. Tiedätkö, että jopa ruokavalio vaikuttaa reaktioon auringolle? Syö vähärasvaista ja proteiinia sisältävää ruokavaliota. Tutkimuksia on tehty kaneilla, joista osa altistettiin raakasalaattiruokavaliolle, ja toinen ryhmä sai ravintoa, joka oli runsasta rasvaa ja eläinproteiinia. Joten molemmat ryhmät altistettiin ultraviolettisäteille, ja rasvaisella ruokavaliolla olevat kanit kehittivät ihosyöpää. Kasvisruokavaliolla olevat kanit pysyivät suojassa. Ihmiset, joilla on runsasrasvainen ruokavalio, kehittävät ihosyöpää helpommin. Voi että, mutta todella mielenkiintoista. Kanit hyötyvät myös kuitupitoisesta ruokavaliosta, jossa on ruohoa ja olkea. Ja toinen tärkeä asia on, että silmät saavat täyden valospektrin. Joten vietä aikaa ulkona, ilman laseja tai pielolinssejä. Olen myös lukenut, että auringonvalo alentaa verenpainetta, vähentää kolesterolia ja tuhoaa bakteereja ja viruksia. Ja ehkä eniten viime aikoina keskusteltu asia on se, että se muuttaa kolesterolin suoraan ihon alla D-vitamiiniksi. Ja tänä päivänä suurimmalla osalla ihmisistä on D-vitamiinin puutetta. Kyllä, tämä vitamiini vahvistaa luita, auttaa ehkäisemään diabetesta, syöpää, sydän- ja verisuonitauteja, parantaa immuunijärjestelmäämme, koska auringolle altistuminen lisää valkosolujen määrää, jotka ovat puolustussotilaitamme, ja ne tappavat viruksia
ja bakteereja. Se on loistava lääke masennusta vastaan. Nyt puhumme toisesta aiheesta, toisesta lääkkeestä, nimeltään kohtuullisuus. Kohtuullisuus tarkoittaa määritelmän mukaan kaikkea haitallista pidättäytymistä ja hyvän käytön tasapainoa, ei vain ruokavaliossa tai auringolle altistumisessa, vaan kaikissa tavoissa. Tupakka vahingoittaa käytännössä jokaista elimistösi osaa. Suurin osa liikenneonnettomuuksista liittyy alkoholin käyttöön. Alkoholia juovat ihmiset ovat suuremmassa vaarassa käyttää laittomia huumeita. Kahvi on suosittu laillinen huume ja tietenkin se aiheuttaa riippuvuutta. Korvaa vanhat tavat paremmilla. Hanki tukea perheeltä ja ystäviltä. Luota Jumalan voimaan voittaa. Puhdas ilma. Voimme elää viikkoja ilman ruokaa, päiviä ilman vettä, mutta vain muutaman minuutin ilman ilmaa, ilman happea. Betsy, varmasti olet tehnyt hengitysharjoituksia soittaaksesi poikkihuilua. Jumala on siunannut meitä niin puhtaalla ilmalla täällä vuorilla. Tämä elvyttää verta, rentouttaa mielen, tappaa bakteereja ja auttaa puhdistamaan keuhkoja. Hengitä nenän kautta, älä tupakoi ja vältä olemasta paikoissa, joissa on saastunutta ilmaa. Pidä kehosi suorana. Ja tarkkaile asentosi tuolissa. Älä ole murtunut. Pidä huoneesi ikkunat auki. Syvän hengityksen hyödyt. Rentouta kehoasi, hapeta aivojasi, selkeää ajattelua varten. Se auttaa ehkäisemään hengitystieinfektioita ja saa aikaan syvän unen. Kun tunnet, että olet saamassa flunssan, yritä hengittää syvään 10 minuutin ajan, kunnes kasvojen ja käsien iho alkaa puuttua. Happi on immuunijärjestelmän liittolainen. Kerran viikossa laita vuodevaatteesi auringonpaisteeseen muutamaksi tunniksi tai koko päiväksi. Levätä. Tiedätkö, mikä on todella tehokkaan ihonaamion salaisuus? Kirjoita ylös. Hyvä yöuni. Mitä muuta, Daniela? Sinun ei tarvitse maata ja nukkua. Voidaksesi levätä? Jo pelkkä muutos rutiinissa, tekemällä jotain erilaista. Edellisestä aktiviteetista edistää rentoutumista. Joten kivien kantaminen raskaan matematiikkatunnin jälkeen on rentouttavaa. Juuri näin. Kivien kantamisen jälkeen voit levätä lukemalla kirjaa. Joten vaihteleminen fyysisen ja henkisen työn välillä on yksi tapa. Myös kauniissa metsässä kävely intensiivisen stressin jälkeen on hyvä idea. Käytä tätä, Daniela, opintorutiinisi. Ota tauko, käy kävelyllä, juo vettä, nauti auringosta ja raikkaasta ilmasta. Niin keskittymisesi ja muistisi virkistyvät. Nyt mitä tulee yöuneen, tässä muutamia suosituksia. Nuku 7-8 tuntia joka yö. On tärkeää mennä nukkumaan, kun vatsa on jo ehtinyt sulattaa ruoan. Syö aikaisin, noin 2-3 tuntia ennen nukkumaan menoa. Ja kevyttä ruokaa. Ja lisäksi uni on makeinta yöllä, kun sitä edeltää fyysinen aktiviteetti. Ne, jotka treenaavat lihaksiaan päivällä, nukkuvat hyvin yöllä. Viisas Salomo sanoo, että työntekijän uni on makeaa, olipa hän syönyt vähän tai paljon. Kuitenkin rikkaan yltäkylläisyys ei anna hänelle rauhassa nukkua. Myös on tärkeää olla rauhallinen omassa mielessä ja olla sovussa kaikkien kanssa.
On mielenkiintoista, kuinka kaikki lääkkeet ovat yhteydessä toisiinsa. Ei alkoholia, tupakkaa, eikä kofeiinia. Avaa ikkunat ja anna raikkaan ilman. Tulla sisään. Puhelimesi tai sovelluksesi asetuksissa voit säätää näyttöäsi punertavammaksi, mikä vähentää sinisen valon määrää. Mitä vähemmän aikaa vietät puhelimellasi tai muilla näytöillä ennen nukkumaan menoa, sitä parempi. Lue 20 minuuttia raamattua ennen nukkumaan menoa, sillä se estää painajaisia. Vähennä huoneesi valoja, erityisesti valkoisia ja sinisiä. Pyydä Jumalaa nukkumaan hyvin. Hyvä uni on tärkeää. Se lisää päivän ketteryyttä ja luovuutta. Vähentää liikenneonnettomuuden riskiä. Se lisää oppimiskykyä ja auttaa muistamaan opittua. Ja parantaa kykyä käsitellä kipua. On olennaista pitää 1 lepopäivä viikossa. Ja vuosittainen lomakausi auttaa todella paljon. Tule käymään luonani taas lomalla, Daniela. Suunnitelmat ovat jo valmiina. Luottamus Jumalaan. Nyt kutsumme mieheni Danielin kommentoimaan tätä lääkettä. Muistutamme, että kanavalla on saatavilla muita videoita Raamatun aiheista, kuten 3 enkelin viestiä. Uskotko Jumalaan? Suhteen ylläpitäminen Jumalan kanssa luo sisäistä rauhaa ja vakautta ja antaa voimaa anteeksiantoon muille. Salaisuus on rukoilla niiden puolesta, joita et pidä, ja toivoa heille hyvää. Näet, mitä eroa sillä on. Luottaminen Jumalaan tuo rakkautta kotiin ja auttaa parantamaan ongelmia ja traumoja. Miten luottamusta voi kasvattaa? Luottamus kasvaa kokemuksen myötä. Vastatut rukoukset vahvistavat uskoa. Tiedä, että Jumala huolehtii meistä kuin Isä. Ja jos haluamme hänen läsnäoloaan ja elämme niin, ettemme etäänny hänestä, hän ei koskaan hylkää meitä. Rukoileminen on puhumista Jumalalle kuin ystävälle. Se tuo meille voimaa kohdata elämän haasteet. Siksi sitä kutsutaan myös sielun hengitykseksi. Meillä on täällä, meidän pihalla, nurkka puutarhassa, jossa yleensä rukoilen. Jos se on kotona, varaa erityinen paikka vain puhuaksesi Jumalan kanssa. Sulje sitten ovi ja etsi hänen läsnäoloaan. Minäkin pidän rukouksesta iltahämärässä, kuten Iisak teki. Daniel ja Davi varasivat 3 kertaa päivässä aikaa pienen keskustelun käymiseen Luojan kanssa. Kun siirrymme hengelliseen kontekstiin, haluamme tässä korostaa mielen ja kehon välistä yhteyttä. 90 sairaudesta juontaa juurensa mielestä. Kotona oleva häiriö saattaa jopa nakertaa itse sielua. Lääkitys epätasapainottaa mielen. Väärät opit, kuten ikuisesti palavan helvetin opit, jotka aiheuttavat ikuisen kärsimyksen jumalattomille, antavat vääristyneen kuvan Jumalan luonteesta. Kristuksen uskonto, kaukana mielenvikaisuuden aiheuttamisesta, on yksi sen tehokkaimmista lääkkeistä, voimakas rauhoittava aine hermoille. Ja jotta voimme päättää tämän terveyteen liittyvän lähestymistavan, käsitellään aihetta, jota harvoin kyseenalaistetaan, mutta joka on niin merkittävä naisten terveydelle, että puolet naisista kärsivistä sairauksista johtuu vaatevalinnoista. Annan teidän 2 kommentoida. Oikeastaan, onko lääkärisi koskaan kysynyt sinulta vaatteistasi? Harvoin ollaan samaa mieltä, mutta tämä puute ei vähennä joidenkin näkökohtien huomioon ottamisen tärkeyttä. Ensinnäkin, täydellinen terveys vaatii täydellistä verenkiertoa. Tätä ei kuitenkaan voi saavuttaa, kun raajat, kädet ja jalat, jotka ovat kaukana elintärkeistä elimistä, ovat kylmiä ja suojattomia riittämättömän vaatetuksen vuoksi.
kun taas 3 tai 4 kertaa enemmän vaatetusta käytetään vartalon ylle, missä elintärkeät elimet sijaitsevat. Tukkien sydäntä, vatsaa, maksaa ja lantion elimiä liiallisella verellä. Toiseksi, jokaisen vaatekappaleen tulee olla vartalolle sopiva siten, ettei se estä verenkiertoa tai vapaata ja täyttä hengitystä, eikä jättää jälkiä ihoon, samalla edistäen vapaita liikkeitä ja oikeaa asentoa. Huomioi jopa alusvaatteesi, sekä alhaiset että korkeammat eivät saa estää asianmukaista verenkiertoa. Kolmanneksi, ehdotus, joka on myös raamatullinen, 5. Mooseksen kirjassa 22:5. Onhan se niin, että sen sijaan, että pukeutuisit niin muotitietoisiin farkkuihin, jotka pitävät intiimialueen kosteana ja tukkoisena, olisi terveellisempää valita erityisesti naisille suunniteltu vaate, kuten mekko tai hame, joka mahdollistaa paremman ilmanvaihdon. Yhdessä intiimihygieniatottumusten kanssa se vähentää vakavia gynekologisia ja virtsateiden ongelmia monien muiden joukossa. Lopuksi, varmasti on vain pintaraapaisu aiheista, joihin voimme, ja meidän tulisi syventää opiskeluamme ja pohdintaamme. Olkoon Jumalan tahto, tapahtukoon, ja jos tämä on toiveisi, tartu tähän lupaukseen. Jumala on se, joka toimii meissä sekä tahtomisen että tekemisen, hänen hyvän tahtonsa mukaan. Filippiläisille 2:13 usko ja voitto.